Terve ja tervetuloa seuraamaan uutta suunnistusvideoa. Tämän piti olla mock-kisojen 3. kisa, mutta eipä ollutkaan, kun oli satanut tuolla kisapaikalla aamuyöstä, niin kisa sitten peruttiin, kun olisi ollut järjestäjien mielestä liian vaarallista suunnistaa kilpaa. Olen itse aika eri mieltä, että ei mulla ollut tuolla mitään ongelmaa kunnokengillä suunnisti, niin pystyi enää kyllä ihan täysiä. Ja kyllä mä tuohon asennoiduin sillä, että toi olisi ihan normaali kisa. Mutta se ehkä oli vähän vaikeaa joissain kohti sitten pitää itsensä kuitenkin ahtaalla, mutta ainakin yritin. Tuossa meinasin noista yksistä portaista juosta vähän ohi, kun oli vähän vaikeaa päästä tähän suunnistuksen rytmiin kiinni tähän alkuun, kun tämä on aika tämmöinen vaikea maasto. Mä lähdin heti ensimmäiselle reitille, mikä ylipäätänsä löysin tonne ykköselle, että mä en edes suoraan ja vähän tuolta vasemmalta menevää reittiä huomannut, että seisoi siinä koopisteella sen verran kauan, että ajattelin, että otetaan nyt ensimmäinen reitti, joka osuu silmiin. Tämä oli ihan ok valinta, vaikka pohja-aika tehtiinkin tuolta toiselta reitiltä. No kakkoselle sitten pystyi jatkaa tuosta aika sujuvasti, että oli tosi selkeä valinta tuolta alhaalta tasasta tietä pitkin, tai melkein tasasta. Täällä taitaa olla 5 metrin käyrät, niin toi on vähän jyrkempää miltä näyttää. Ja sitten vaan tien päätyy asti, ja siellä tuleekin sitten rasti vähän melkein väkisin vastaan. Tää kaupunki on ihan hieno paikka, ja täällä kuvattiin johonkin Bondi-elokuvaan, johonkin niistä ihan uusimmista, olisiko ihan uusimpaa jopa, niin alkupään semmonen taka-ajo-kohtaus. Kannattaa käydä katsomassa. Löytyy varmaan jostain. En tiedä löytyykö mistään, mutta jos näkyy telkkarista, niin kattokaa ihmeessä. No sitten kolmoselle oli sillai suunnilleen reitti mietittynä tuohon pikkasen vielä hidasti rastilla, että onko se nyt varmasti ihan ok. Lähdin tuolta yläkautta. Ajattelin, että se on taas tommonen aika selkeä reitti. Ja no toinen vaihtoehto olisi ollut mennä tuolta vasemmalta. Näin jälkikäteen ajateltuna se olisi ollut kyllä selkeästi nopeampi, mutta mä en sitä tässä kohtaa vielä tiennyt. Että vaikka mä täälläkin oon reenannut pari kertaa, niin ei nyt ihan joka paikkaa muista ulkoa. Ja kaikkea ei ihan suoraan kartalta näe, että millaista on. Että tää kohta oli vähän tämmönen hidas tällä reitillä. Nämä oli tosi jyrkät ja hitaat portaat, jotka olisi välttynyt tuolla toisella reitillä kokonaan. Ja sitten vielä toi nelosväli oli vähän pitempi, niin ei ollut siihen oikein ehtinyt katsomaan reitin valintaa, kun ei tuossa lopun portaissakaan enää sitten pystynyt. Siinä tuli aika monta sekuntia seisoskelua. Osui sitten kuitenkin tommonen suht selkeä valinta silmää tuohon neloselle. Siinäkään ei ihan hirveän monta vaihtoehtoa kerennyt käymään läpi, että katso vaan jonkun mistä pääsee. Tässä oli vähän tämmöinen sekaava kohta, että piti katsoa tarkasti, että mistä menee. Että jotenkin kartalla näytti aika selkeältä, että tonne isolle tielle vaan, mutta kyllä tuossa vähän piti keskittyä. No sitten tässäkin oli vielä jotain epävarmuutta. Sitten tajusin, että joo, no tässä tämä tie menee, mihin pitää mennä. Ja sitten pitikin alkaa jo miettimään, että mistä mä keksin, että missä kohtaa pitää kääntyä. Ja sitten hoksasin, että tuolla tien vasemmalla puolella tulee näitä risteyksiä vasta siinä vaiheessa, kun pitää lähteä. Koska tämä oli ensimmäinen risteys, sitten seuraavia portaisia pitääkin heti mennä. No sitten tossa auttoi kyllä vähän, että tämä edellä mennyt tyyppi lähti oikeisiin portaisiin, että se toi itsellekin sellaista vähän varmuutta siihen, että mihin lähtee. Mä muistin joltain edellisiltä kerroilta, että nämä portaat on kyllä jyrkät ja hitaat, mutta kun en mä oikein keksinyt muitakaan valintoja tuohon välille, niin lähdin sitten tänne, kun täältä kuitenkin toi välin loppu on tosi nopea tuollaista tasasta tietä ja aukioa vaan. Tässä oli kyllä ensimmäinen kohta, kun sai vähän
itsensä fyysisestikin ahtaalle, että tähän mennessä oli mennyt vaan alamäkeä ja tasasta ja joutunut hidastelemaan aika paljon. Nyt oli noin melko pitkät portaat ja sitten vielä tällaista tasasta juoksupätkää päälle. Sai vähän sykettä nousemaan. Siellä oli jotkut käynyt jo suunnistamassa ja oli ehtinyt tonne kattelemaan maisemia. No sitten vitoselle oli aika selkeä väli sinänsä, että ei hirveästi vaihtoehtoja, mutta meinasin silti tuosta rastista juosta vähän ohi. Ja tuossa oli ehkä semmonen yksi harvoista kohdista, missä ei ihan uskaltanut ottaa kunnon äkkijarrutusta, että vähän vaikutti jotenkin liukkaalta. Tässä meinasin taas juosta portaista ohi, kun en ollut ihan hahmottanut tätä kohtaa kunnolla, mutta tajusin sitten kuitenkin lopulta. Tässä mulla nyt ei ollut sinänsä mitään sellaista kikkaa tähän hommaan, että piti vaan pitää itsensä kartalla ja löytää rastille. Tässä kohti oli hyvä, kun tiesi, että rasti on näiden portaiden alareunassa, niin pystyy jo vähän katselemaan, vilkuilee seuraavaa väliä, että mihin päin ylipäätänsä pitää lähteä, mutta eipä tuossa portaissa sen enempää sitä pystynyt lukemaan, niin sitten jäin tähän ihan rastille taas vaihteeksi seisomaan ja katsoin, että joo, että takaisin vaan. Ja siinä kohtaa mä olin jotenkin ajatellut, että mun pitää mennä tonne vielä ylemmäs tästä. Sitten mä huomasin, että hetkinen, tästähän menee ihan suora reitti rastille alemmassakin tasossa. Se oli ihan hyvä, että tuon viime hetkellä huomasin. Säästi varmasti hyviä aikaa. No sitten oli taas ihan niin kuin ilmas suunnitelmaa seuraavalle välille. Se oli varmaan tämän treenin tai kisan tai en mä tiedä, treenin teema, että ei ikinä ollut oikein suunnitelmaa valmiina. No sit mä taas vähän lähdin sillä taktiikalla, että ensimmäinen reitti, jonka huomaa, niin tällä kertaa se ei ihan toiminut. Että mä en jotenkin tajunnut, että että jos haluaa mennä tuolta vasemmalta, niin tosta vähän alemmaltakin tasolta pääsisi tonne vasemmalle, niin sitten mä kiipesin ihan turhaa tänne ylös. Tää oli tosi huono väli, mä hävisin tällä välillä jonkun varmaan lähemmäs puolta minuuttia ainakin. Et ensimmäinen tämmönen oikeastaan selkeä virhe tuli tässä. Et ensimmäinen virhe oli just toi, että väärä reitin valinta. Sitten tässä vaiheessa mä jotenkin hahmotin tämän paikan vähän väärin. Mä ajattelin, että tuossa olisi portaiden välissä pieni tasainen ja sitten uudet portaat, mutta ei siinähän. Mä olinkin jo mennyt ne seuraavatkin portaat alas ja sitten tajusin, että nyt ei kyllä täsmää mikään. Sitten vaan äkkiä takaisin ja mietin, että minnehän mä oon tullut. Sitten katsoin, että mä oonkin jo tullut yhdet portaat enemmän mitä kuvittelin ja ei siinä mitään. Sitten meinasin vielä noistakin portaista juosta ohi. No nyt oli ainakin sitten kartalla ja taas sama tilanne, että en ollut yhtään ehtinyt seuraavaa väliä lukemaan ja alamäkeen meneviä portaita rastille, niin tiesi, että joo, se ottaa pysähyttävä varmaan rastilla. Suunnittelee seuraavaa väliä. Tässäkin olisi kyllä ollut hyötyä, jos olisi pystynyt vaan vauhdilla jatkaa tuosta suoraan. Mutta ei ollut kyllä ollut vielä missään vaiheessa homma niin hyvin hallussa, että olisi siihen pystynyt. No, tässä taas sama homma, että ensimmäinen valinta, joka osui silmään oikeastaan. Ja taas se oli vähän virhe. Tällä välillä mä en ihan niin paljon hävinnyt kuin edellisellä. Että mä jotenkin kuitenkin toteutin tuon oman valintani ihan kohtalaisen hyvin. Mä en huomannut tuossa kohta vasemmalle kääntyessä, että siitä pystyisi kiipeämään saman tien tonne ylätasolle, rastin tasolle, vaan mä ajattelin, että se on kierrettävä tuolta takakautta. No ei se mitään, tässä oli hyviä tällaisia loivia portaita, mitä oli aika nopea juosta. Ainakin tässä vaiheessa vielä. Sitten siinä pystyy vähän ysiväliäkin lukemaan, että tuossa näkyykin, että hidastelin. Niin siinä luin just eteenpäin ja sitten piti vielä varmistaa, että oikealla reitillä.
tuosta vähän katsetta ylös, katsoin, että mihin portaisiin sitä pitää mennä. Ja sitten kun löysi näihin portaisiin, niin loppuväli olikin aika selkeä. Ja taas sai vähän happoa jalkoihin tässä portaissa. Tästä alkoi taas semmonen ihan kohtuufyysinen pätkä rataa. No sitten vaan tuosta vasemmalle ja rastia kohti. Sitten mä katsoin, että vähän näyttää kyllä olevan oudossa paikassa rasti, että katsoin ihan koodinkin, että voiko täällä olla oma rasti. GPS mukaan se olisi ollut ihan oikeassa paikassa, mutta ei kyllä mun kartanluvun mukaan ollut yhtään oikeassa paikassa. No, ei siinä mitään, koodi oli oikein. Sitten ysille oli aika selkeä, että haluan kiivetä tuohon ylös aukiolle ja sitten sieltä joko oikealta tai vasemmalta rastille. Kyllä mä vähän mietin vasentakin kiertoa rastilta tuollain taaksepäin, mutta sitten mä ajattelin, että toi pätkä ennen kuin pääsee tonne varsinaiselle isolle tielle siellä vasemmalla olisi ehkä pikkasen liian vaikea ja hidas. En tiedä, ei tainnut kukaan sitä reittiä kokeilla. En ole ainakaan nähnyt toistaiseksi liveloksissa. No sitten mä ajattelin, että tämä loppupätkä varmaan parempi mennä tuolta vasemmalta, kun se on tosi selkeä. Pystyy pitämään paremmin vauhtia tuohon alamäkeen. Ajattelin, että joo, päätyy asti vaan ja sitten yksi käännös ja periaatteessa voi mennä rastille asti samaa linjaa. Et siinä oli ihan selkeä suunnitelma. Tämä oli kyllä ensimmäinen kerta tässä reenissä, kun pääsi ollaan alamäessä oikein rullailemaan. No sitten tässä mä kuitenkin pikkasen unohdin, että miltä se paikan piti näyttää ja joutui vähän karttaa vilkaiseen. Ja tuossa menikin lopulta aika, no ainakin pari sekuntia ihan paikallaan. Ei se sitten ollutkaan niin pommin varma suunnitelma. Tässä vähän kattelin maisemia ja ajattelin, että tuleepa hyvä video. Ei vaan en tainnut ajatella ihan niin, mutta en tiedä huomasinko maisemiakaan oikeasti suorituksen aikana. Kun piti miettiä, että miten tonne kympille pääsee. Siinä olikin vähän miettimistä, kun tuossa oli tommonen paikka, mikä oli suljettu kisakartassa. Noi portaat, mitkä menee tuohon rastille tuolta isolta tieltä, niin ne oli vedetty ruksilla yli. Sitten siellä lähdössä joku tyyppi selitti jotain, että kyllä sieltä oikeasti pääsee, että hänkin meni. Sitten mä mietin, että hetkinen, että mitä tämä nyt on tarkoitus, että onko tarkoitus noudattaa karttaa vai mennä mistä pääsee. Ja sitten kun mä katsoin, että tuossa on tommonen kunnon työmaa-aitakin, niin ajattelin, että joo, ehkä mennään nyt ihan kartan mukaan, että vaikka tuosta varmaan pääsisikin oikeasti. Eiköhän kaikki muutkin mene kartan mukaan tonne, että ei se välttämättä kaikille edes antanut niitä se hyviä ohjeita. Tässä tuli vähän lisää matkaa tälle radalle, joka oli muutenkin aika ylimittainen. Mulla meni tähän yli, no mitä siihen meni, 21 minuuttia. Että ilman tätä lisälenkkiäkin olisi varmaan se 20 minuuttia mennyt. Tämä oli selkeä rasti, ei muuta kuin oikeisiin portaisiin ja jatkaa suoraan vaan. Ja sitten seuraavalle välillekään ei ollut ihan hirveästi reitinvalintavaihtoehtoa, kun oli edelleen toi yksi portaikko tukossa. Että ei ollut oikeastaan nyt muuta vaihtoehtoa kuin mennä tuolta vasemmalta. Ja itse asiassa tämä tosta suoraan toi aukiokin oli kisakartassa kiellettynä. Että tässä ei ollut sitten muita vaihtoehtoja kuin kiertää täältä rastin numero 12 kautta. Että noita seuraavia portaita sai kyllä hinkata ees taas ihan tarpeeksi. Tääkin kaveri lähti nyt tästä 12 kohti 13 varmaan ja taas näitä samoja portaita. Siinä oli vähän kaatunut aitaa tuohon tielle. No, mutta tää oli selkeä rasti. Tässä oli vähän ehkä henkisesti helpompaa pätkää. Oli aika tiukkaa suunnistusta ollut tähän mennessä, niin tässä sai ihan juosta kunnolla ja
vähän hengähtää. Kun ei tuossa oikein voinut eteenpäinkään lukea tuossa portaikossa, niin piti vaan keskittyä juoksemiseen. No sitten 12 oli selkeä, kun oli just sieltä tullut, että samoja portaita vaan takaisin. Tietysti piti olla tarkkana, ettei mene tuosta käännöksestä ohi. Sitten tässä oli taas ihan klassikko, että rastille alamäkiportaita, niin ei mitään mahdollisuuksia lukea seuraavan väli reitin valintaa kovin hyvin etukäteen. Sitten taas pikku pysäys rastilla ja reitinvalinnan miettiminen. Tämä on ihan kuin joskus lapsena kun suunnisti sillä lailla, että pysähtyi rastille miettimään jossain suunnistuskoulussa. No sit mä ajattelin, että en kyllä lähde noita samoja portaita enää, että otetaan tää toinen reitti. Näytti nämä portaat vähän loivemmilta, että ajattelin, että pystyy pitämään parempaa vauhtia koko väliajaa ja nämä olikin ihan hyvät juosta. Lähti taas semmonen pieni nousupätkä, että tossa kyllä olisi saanut itsensä aika hapoille, jos olisi pää sellaista kestänyt. 14 ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin jatkaa noita portaita vaan ylöspäin. Tai en ainakaan mitään muuta vaihtoehtoa keksinyt. Silti vähän tuossa hidasti rastilla ja varmisti asiaa. Sitten tajusin, että no ei tässä auta oikeasti, että pakko se on tänne lähteä puskemaan. Ja kyllä mä taisin tällä välillä tolle Iisakille jonkin verran hävitä, että se on ihan hyvässä kunnossa vissiin, tai sitten mä oon vaan vähän huonommassa, en tiedä. Mutta tossa oli kyllä semmonen paikka just, että jos oli voimia, niin pystyi tekemään eroja. Että ei näin pitkää tällaista selkeää fyysistä, varsinkaan näin jyrkkää ylämäkipätkää sprinteissä on melkein koskaan. Että tämähän olisi ihan liian iso osa normaalimittaisesta radasta. Mutta sitten kun on yli 20-minuuttinen rata, niin on mahdollisuuksia laittaa tämmöisiäkin välillä. No sitten tässä ajattelin, että ei edes kiva, että nyt pääsee tasaiselle, mutta eihän mä enää jaksanut yhtään juosta tossa. Ei se paljon ole helpottanut. Sitten tuo rasti olisi voinut ottaa tosta, olisi voinut jatkaa suoraan tonne ensimmäisiin portaisiin. Tai sitten tonne, mihin mä nyt meen. Että noista ensimmäistä portaista olisi ehkä saanut pikkasen lyhyemmän reitin, mutta sitten tällä mun reitillä pääsi jatkaa pidempään tätä tasaista tietä. En vaan tiennyt, että olet tuonne turistiporukkaa ottamassa. Yllättävän vähän näitä oli kyllä tiellä, että täällä on välillä ollut paljon enemmänkin. Ehkä kelillä on vähän osuutta siihen asiaan. No, tämä oli selkeä, että tässä pystyy vaan menee portaita päätyy asti. Ja sitten tuon loppuvälinkin pystyy menee vähän eri kohdista, että siinä ei niin pystynyt tekemään hirveän isoa virhettä. Silti mä vähän tuossa alhaalla vähän hidastin ja varmistin vielä, että mistä se nyt oikeasti optimaalisin mennä. Vältin noin yhdet portaat sitten, kun koukkasin jo tosta. No 15 jotenkin en heti tajunnut, että eihän tästä voi jatkaa suoraan ylöspäin, että siellä on ihan umpikuja, että pakko palata takaisin tuohon tielle. Sitten mietin vähän, että lähdenkö tästä heti ylös vai kierränkö tuolta takakautta. Sitten ajattelin, että tämän tien päätyy asti pääsee kyllä tosi nopeasti, että ehkä se on parempi vaan mennä tuolta takakautta, niin tulee pienempi pätkä tuollaista epäselvää portaikkoaluetta. Ja katsoin, että ei ainakaan mitään ylimääräistä nousua tule tätä kautta. Ei olisi näköjään tullut toistakaan reittiä. Tämä oli sitten ihan sama reitti, mistä oli lähöstäkin lähtenyt kohti ykköstä, mutta vaan eri suuntaan. Ja parikymmentä minuuttia aiemmin, niin ei ihan hirveästi enää muistanut, kun tällaisia samantyyppisiä portaita täällä on aika paljon muuallakin. Kyllä tämä silti oli vähän helpompi ylämäkeä, kun vauhtia oli vähemmän ja pystyi paremmin lukemaan karttaa. Sitten toi
15 rastiympyrä jotenkin näytti, että se olisi tuolla niin kuin talokulmassa tuolla portaiden puolella, mutta mä olin siinä jo ykköselle mennessä nähnyt, että missä se rasti on, niin tiesin sitten, että se on tuolla muurin toisella puolella. Tai siis en ollut nähnyt rastia, mutta muistin, että ei ole tuota rastia tuossa portaikossa varmaan. Että kyllä se olisi osunut ehkä silmään. No sitten maali aika selkeä, että ei ollut reitinvalintavaihtoehtoa siinä, että tänne vaan tätä oikeaa tasoa vaan niin pitkälle kuin pääsee ja tutusta tunnelista viimeiselle rastille. Täällä olikin sitten pikkasen enemmän ruuhkaa, että piti pistää ihan kävelyksi tossa. Ei noin niinku yhtään huomaa, että joku tulee vastaan ja yrittää juosta. Siellä on niin siistiä katsella noita nähtävyyksiä. Siinä oli oikein tommonen komitea sitten viimeisellä rastilla ja sit kohti maalia. Se oli vaan vähän vaikea, kun ei ollut sellaista selkeää maalisellaista rakennelmaa, mitä yleensä oli näissä kisoissa silloin, kun kisoja ei peruttu, mutta kiitos moro.